Yhdeksäs lähtö päättää illan Vermossa. Kultajousi yhteistyössä lämminveristen ryhmäissä 2120 metriä enintään 145 000 tienanneille. Poistonumerot 2 ja 5, numero 11 ohjastaa Ilkka Korpi. Viikon päästä jatketaan sitten suuren suomalaisen karsintaillan tahtiin kello 18 ravintoloa käyntiin. 100 metriä starttiin. Lähtö palautetaan, lähtö 9 palautettu. Lähdön uusin täskäistä numerolle 3 Lax Weekends Amiral. Ryhmä on lämminverisille 2120 metriä enintään 145 000 tienanneille poissa numerot 2 ja 5. Numero 11 ohjastaa Ilkka Korpi. Viikon päästä jatketaan siis suuren suomalaisen karsintaillan merkeissä kello 18 nuo ravit käyntiin. Tervetuloa nyt lähtö 9 runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään 4 Time Match, 6 Full Picture lähtevät hyvin matkaan ja Time Match kärkeen. Full Picture rinnalle ulkoa 7 All Star Mint myös hyvin tulee kolmantena. Sitten sisäradalla 1 Kitsune GG, 3 Lax Weekends Amiralle viidentenä, 9 Go West Youngman kuudentena. Sen takana tulee 11 Kallela Ikaros, 10 PVT Gazoo hännille, sisälle 8 Way to Go. Suosikin tahtii takasuoralla 4 Time Match kärjessä. 1 Kitsune GG seuraa kolmannesta ulkoa eteenpäin. Nyt 3 Lax Weekends Amiral tekee sen vauhdilla. 10-3 ensimmäistä 500 metriä ja Lax Weekends Amiral kiertyy nyt johtohevosen ulkopuolelle. 6 Full Picture toisessa ulkona, 7 All Star Mint toista rataa kolmantena. 8 Way to Go etenee sisäradalle kolmanneksi. 4 ulkona 9 Go West Youngman, 5 ulkona 11 Kallela Ikaros ja hännillä 10 PVT Gazoo. Kotietu suoraan kultajousen nimikko lähdössä. Mennään numero 4 Time Match Jaari Moilanen tahtiin. Rinnalla 3 Lax Weekends Amiral Tuomas Korvenoja. Kierroksen tempo 11.5. Toinen pari 1 Kitsune GG Riku Salminen, 6 Full Picture Kari Venäläinen. Kolmas pari on 8 Way to Go Antti Teivainen, 7 All Star Mint Jukka Torvinen. Toisella seuraavina 9 Go West Youngman Tapio Perttunen, 11 Kallela Ikaros Ilkka Korpi. Hänellä sisärataa 10 PVT Gazoo ja Hannu-Pekka Korpi 800 metriä vajaat maaliin. 4 Time Match johtaa, 3 Lax Weekends Amiral rinnalla. 1 Kitsune GG johtavan takana Way to Go kolmas sisällä. Toinen ulkona 6 Full Picture ja sen takaa kolmannelle kiriin 7 All Star Mint. Jää vielä toiselle. 13.3 on 3.500 väliaika. Nyt tulee All Star Mint ulkoratoja, kun viimeiset 500 metriä käyntiin. Time Match johtaa Lax Weekends Amiral rinnalla. Full Picture kolmantena. All Star Mint tulee kolmatta. Sen takana kirissä 9 Go West Youngman. Takaa kiriin myös 11 Kallela Ikaros. Vielä kaukana kuitenkin kärjestä, jossa 4 Time Match jatkaa ja jatkaa vielä pontevin potkuin. 3 Lax Weekends Amiral tippunut kyydistä. Tavoittaako sitten muutkaan? Full Picture All Star Mint ulkoa Go West Youngman ja aivan ulos Kallela Ikaros, mutta Moilasen showhun päättyy Vermonilta. Hyvin tulee 11 Kallela Ikaros, toiseksi kolmannesta tasaisempaa. 4 Time Match. Päätöspuolikas 12.5. Näin on kisattu täällä Vermo-areenan puolella. Tältä viikolta. Ensi viikolla kenties vuoden paras keskiviikko, suuri suomalainen karsinta ilta kello 18 käyntiin. 12 paikkaa silloin jaossa. Siipi Veikot suuren suomalaisen derbyn finaaliin. Tervetuloa seuraamaan. Ravintolapaikat myynnissä. Voittajaksi vahvistetaan 4 Time Match Ari Moilanen tuloksella 12.0.
Ari Moilanen viimeistelee Time Matchin kanssa tähän Vermonilta illan päätteeksi. Tyyli puhtaa hattu tempu voittaa 3 lähtöä putkeen. Time Matchin voittotulos on upea täydellä matkalle 12-0. Well Stable omistaa Punkarin Hevostalli KY ja Kati Rantala kasvattaneet Iida Lind hoitaa, Markku Nieminen valmentaa. Lämpimät onnittelut. Tältä se näyttää, kun ei viitti päästää hyvän hevosen ohjista irti ja haluaa kyydin ihan tänne seremoniapaikalle asti. Time Matchia voisi tuoda herran vaikka tänne ihan podiumille. Varmasti on se niin hieno hevonen. Illan neljäs. Ari Moilanen, onneksi olkoon. Kiitos. Pysyykö sä itsekään enää laskuissa mukana? No kyllä, mä 4 osan lasken just nippana. Hyvä. No hei, Time Match. Oli kyllä tänään niin kuin lento olisi lähes. No oli koko matka jo, että hevonen oli kyllä ihan erikoisen hyvä. Vaikuttiko muuten tuo, että lähtö otettiin uudestaan niin teihin mitenkään? No ei vaikuttanut, että kun auto jäi sitten kuitenkin siihen eteen, että hevonen rauhoittui siihen hyvin. No hei, kerro, minkälaista tietoa sait etukäteen Time Matchista? Oliko tämä niin kuin odotettavissa myös teille? No oli, kyllä mä osasin odottaa, että hevonen on tehnyt hyviä juoksuja, mutta vähän hankalilta paikalta joutunut juokseen ja on se kunnossa ollut, mutta nyt oli hyvä lähtöpaikka pitkästä aikaa ja lähtöä satsattiin. Kiitettävä arvosana tälle siitä. No hei, ensi viikolla derby-karsinnat. Eikö se ole siistiä? Täällä on laitettu jo vähän oranssia väriä. No niin, on se hieno ilta. Mitä erityisesti siitä odotat? No pääsis finaaliin, ei se mitään muuta. Kuinka monella? No kyllä mulla yksi riittää, en mä kahdella pysty ajamaan. Mutta eikö se olisi kiva laskea sinne vähän useampikin? Olisi totta kai, saisi jollekin muullekin ajettu. No tiiä, vaikka jää tämä sama veto, suonen veto päälle. Onneksi olkoon, Ari Moilanen, hienosti meni. Joo, kiitos paljon. Time Match kunniakierrokselle vielä kerran Ari Moilasen 12-0 voittotuloksella. Tänään irtoaa voitto kultaisen nimikko lähdöstä ja siihen päättyy tämä keskiviikkoilta myös urheilun puolesta täällä Vermossa. Ja iltakin alkaa pikkuhiljaa toki hämärtymään. Tulee Time Match 11 Kallela Ikaros 9 Go West Young Man. Voittain kerroin.